Kauan sitten kaukaisessa... Eiku vittu. Halo Wars on mielestäni yksi parhaimmista konsoleille tehdyistä strategiapeleistä hyvän ohjattavuutensa vuoksi. Vuosien jälkeen jatko-osa yrittää samaa temppua, mutta mahtoneeko se onnistua enää yhtä helposti? UNSC Spirit of Fire on ajelehtinyt 28 vuotta teillä tietämättömillä, miehistön nukkuessa pitkään untaan. Yhtäkkiä aluksen tekoäly päättää herättää miehistön, koska jotain suurta on lähellä, nimittäin Forerunnereiden arkki. Arkki paljastuu oikeaksi apinoiden planeetaksi, kun Atreus-niminen jättiapina paiskoo tutkimaan mennyttä spartalaiskaarttia ympäri seiniä ja niin suuri ja mahtava taistelutarina alkaa. Pelin perusidea on aivan kuten missä tahansa muussa strategiapelissä. Rakennetaan ja päivitetään tukikohtaa, treenataan joukkoja ja tuhotaan vihollinen. Rakentaminen Halo Wars-peleissä tapahtuu slotteihin, joita on ripoteltu ympäri karttaa monenlaista eri sorttia. Tukikohdille ja niiden pienemmille vastikkeillensa on omat slottinsa, samoin kuin turreteille omansa. Tukikohtaa päivittämällä saa lisää slotteja auki lisärakennuksia varten. Nämä rakennukset kehittävät ja treenaavat uusia yksiköitä taistelukentällä. Yksiköitä on kiitettävä määrä, vaikkakin pääosassa ovat melkein täysin maajoukot. Sotilaat ovat perusyksiköistä mukautuvaisimpia, sillä ne pystyvät ampumaan sekä maa- että ilmajoukkoja ja voivat vallata nopeasti alueita. Solttujen lisäksi löytyy vielä liakkarihemmoja, jotka ovat kovia vihollisen solttuja vastaan, ja sniperyksiköitä, jotka ovat pitkältä matkalta todella tehokkaita tappokoneita, mutta kuolevat nopeasti. Jalkaväen tukena ovat luonnollisesti kaikenmoiset ajoneuvot, joihin Halon tapauksessa kuuluvat Warthog-taistelujeepit ja Scorpion-tankit. Jeepit ovat näistä ne, jotka hoitelevat keskivertaisesti sekä jalkaväen että ajoneuvot. Tankit taas sen hoitelevat tulivoimallaan kaiken, jotka tulevat vastaan. Näiden tutteen lisäksi löytyy Wolverinet, ilmantorjuntayksiköt ja Kodiak-tykistöpatteri. Ensimmäinen tietenkin ilmavoivoja vastaan ja jälkimmäinen seisoskelemaan paikoille ja tiputtelemaan pommeja niskaan matkojen päästä. Cyclops-mekit ovat taas sen suunniteltu puhtaasti ajoneuvoja vastaan. Ilmavaivoista puhuttaessa mukana ovat Hornetit, jotka hoitelevat kevyemmät esteet ilmasta sekä maasta. Nightingale-kopteri, joka toimii täysin muiden tukena parantaen vahingoittuneita yksiöitä, ja tietenkin se raskaamman pään edustaja, eli Vulture. Kaiken kerman päällä kirsikkana on vielä erikoisyksiköitä, joista päällimmäisenä virkaa toimittavat Spartan sotilaat. Nämä tappokoneet voivat ottaa haltuunsa vihulaisten ajoneuvoja sekä maalta että ilmasta ja lyödä niillä sitten vastapuolta kasvoille. Apinoilla pelattaessa vastaavat yksiköt löytyvät myös tältä puolelta. Monilla pelin yksiköistä on erikoiskykyjä, joita käyttäjä voi aktivoida tilanteen sattuessa. Näiden lisäksi löytyy johtajakykyjä, kuten ilmaiskua tai joukkojen parannusta, joita voi käyttää resursseja vastaan milloin vain. Jokainen yksikkö myöskin kehittyy taistelussa paremmaksi, joten yksikköjen hengissä pitäminen on suositeltavaa. Jokaisesta kentästä löytyy myös suojapaikkoja ja vartiotorneja, joihin yksinkönsä voi asettaa räiskimään kohtaavia vihollisia. Näin omat ovat myös paremmassa suojassa, ja täten eivät kuole niin helposti. Kampanjan tehtävät koostuvat erilaisista tehtävämuodoista. Joissakin vallataan alueita voittoon, kun toisissa taas puolustetaan omaa tukikohtaa tai tiettyä kohdetta. Tarina etenee sekä tehtävien että välivideoiden muodossa. Sitä seuraa mielenkiinnolla ja se on äärimmäisen halomainen eeppisine juonen käänteineen. Kampanjan pelaa läpi taitotasosta riippuen noin 8 tunnissa ja yhdessä tehtävässä saattaa parhaillaan mennä tuntikin. Kampanjaa voi pelata myös kaverin kanssa, se tosin jäi kokematta tällä kertaa peliseuran puutteessa. Kampanjan lisäksi löytyy multiplayer- ja skirmisvaihtoehdot, joissa kisaillaan erilaisissa pelimuodossa joko muita pelaajia tai tekoälyä vastaan. Strongholds keskittyy tukikohtien pykäämiseen ja niiden hallinnassapitoon samalla kun vihollinen murskataan. Domination taas on aluevaltausta pistepottia kasvattaen, ja kolmantena ryhmästä löytyy Originally Deathmatch, jossa viholliset murskataan viimeisen miehen. Jokainen pelaaja saa valita pelityynnissä mukaisen johtajan armeijalleen, joilla on omat erikoiskykynsä. Varsinaisena uutuutena mukaan on tuotu Blitz-pelimuoto, jossa Dominationin kaltaisesti vallataan alueita. Jippuna tässä kuitenkin se, ettei tukikohtaa ole, vaan joukkoja ja erikoiskykyjä tilataan energiapisteillä, joita saa kerääntyä kartalta pelin edetessä. Tilattavat joukot määräytyvät korttipakan valikoimasta, jonka voit itse koota ansaitsemisistasi korteista. Kortteja voi ansaita muun muassa kampanjan haasteita suorittamalla.
Kampanjan läpi pelattua, niin minulla oli noin 30 erilaista korttipakettia, joista jokaisesta tuli lukuisia kortteja. Graafisesti Halovaats 2 on hienoa katsottavaa ja efektit ovat melkoista silmäruokaa. Musiikit ovat sitä tuttua haloa, joihin aiemmissakin peleissä on totuttu, eli melkoista sinfonia korville. Itse pelaamisen ohella pelin parasta anti on selkeästi pelin upeat CGI-välivideot ja tarinan eeppiset huippukohdat. Myös muihin sarjan peleihin viitataan kerran jos toisenkin, ja peli sitoutuu samaan universumiin mallikkaasti. Kontrollit ovat tämän pelin merkitsevin tekijä, ja itse hämmästyin kuinka paljon eri toimintoja voi saada yhdelle ohjaimelle. Ohjaus on yksinkertaistettu todella hyvin, vaikka välillä joutuukin miettimään ohjaimen eri näppäin yhdistelmiä. Pelistä löytyy myös tutoriaali, missä opastetaan kädestä pitäen kaikki ohjauksen pienet tipot, ja se onkin suositeltavaa pelata ensimmäiseksi läpi tullaksesi maailman mahtavimmaksi sotilaskomentajaksi. Kaiken kaikkiaan Halo Wars 2 on perusvarma tekele, joka ei tarjoa kovin paljon uutta juuri millään saralla, mutta kaikki mitä peliin on saatu on myös onnistunut hienosti. Vahva suositus kaikille sohvaperunoille ja mahtavista mahtavin suositus Halo-faneille, joita tarina tulee varmasti pitämään otteessaan koko pelin ajan. Tää oli peliryhmä tällä kertaa, itse oli jälleen Arkkis. Halo hei!